Seessa, mutta niin oli Glanssilläkin, joka tosiaan hävisi Jukureille. Johdettu on ottelua 3 maalilla ja täällä he pistää vielä eilistä, kun ensimmäinen kiekko on maalissa. Markus Nurmi painaa, kun 4 sekuntia on pelattu kiekon pesään ja eipä ala kovin kaksisesti. Rasmus Korhosen liigaurassa on karuin mahdollinen startti. Hunajata soi Turkuhallissa, kun Markus Nurmi virittää ensimmäisen aloituksen jälkeen saman tien. Ja peli on 1-0 TPS:lle. Tässä voisi erästäkin kokenutta kollegaa siterata, että siinä ei ehditä kissaa sanoa. Siellä helisee ja Korhonen katsoo, että sillä lailla. Alueelle Korpikoski. Hoitaa Markus Kojo pelaa paikan ja nyt ei enää Nurmi epäonnistuu. Loistavasti kapteeni tekee paikan maalin taustalta. Ja Markus Nurmi siirtää TPS 1-0 johtoon, kun 1-18. On pelattu ottelun avauserää Turussa. Siellähän se on. 3-1. En ole varma, kuka on maalintekijä. Onko se Nurmi vai onko se Kestner nimittäin. Nurmi ajaa maalille ja sen jälkeen on miestä nurin ja kiekokin katoa. Kyllä se taitaa Markus Nurmi olla. Joten Markus Nurmi 3-1 ja kauden 14 maali. Sama määrä, mitä viime kaudella 57 ottelua. Nyt pelataan Nurmen osalta ottelu numero 27. Kessner, hyvin liikkuu kiekko, Korpikoski siinä jo vetopaikkaa ja sitten maali. Sieltä käy survomassa Markus Nurmi kiekon sisään. Ja TPS onnistuu ylivoimalla tekemään maalin juuri niiden ylivoimatehojen perään. Tuossa pregameissa vähän kyseltiin ja näin sitten Markus Nurmi onnistuu. Ja TPS ylivoimalla 1-0 johtoon. Meillä oli mukava pisteputki. Nyt on Nurmi paikassa ja siitä Nurmi myöskin saa kiekon liutettua sisään ja Markus Nurmi tekee tämän illan toisen maalinsa. TPS kaventaa 2-5, kun ottelun kolmatta erää 4:50 pelattu. Ja Josh Kestnerille myös illan toinen syöttöpiste tähän osumaan. Markus Nurmi kuitenkin nyt 3 ottelun sisällä tehnyt 3 maalia, joten sieltä alkavat löytyä tehot. Nurmi. Oman paikkansa Lajunen, Pärssinen, Kessner on nälkäisenä toisella puolella maali, Markus Nurmi ja se on Nurmelle hattu temppu Kuopion illassa. Loistava syöttö sieltä kipparilta ja Markus Nurmi pistää ykkösellä takanurkkaan. Ja näinhän tässä käy, että tästä vielä mielenkiintoinen ilta muodostuu. Tepsille 3-5 kavennus ja Markus Nurmi tekee tänään näköjään kaikki palloseuran maalit. Sieltä pääsee 2-1 TPS. Markus Nurmi laukoo komeasti. Markus Nurmi laukoo TPS:lle komean tasoituksen. Ja kauden 11 osuma. Ja tässä jälleen nähdään, että kun on kuuma, niin on kuuma. Ja Nurmi käyttää tilaisuutensa TPS-tasoissa. Kolme Tapparan pelaajaa meni tuohon keskialueen reunaan tuohon laitaan kamppailemaan. Ja yksi vielä keskialueella menetetty, niin siitä sitten huomataan 3. Lyhyt syöttö, yhdistelmä, nopea hyökkäys ylivoimalla. Se ei kuitenkaan aivan tuota tulosta. Sitten Tironen hukkaa kiekon, hukkaa sen lopulta niin, että tästä TPS tekee alivoimalla 3-1 maalin. Maalin tekijänä Markus Nurmi ja nyt voi sitten katsella hieman Tironen sinne peilin puolelle. Markus Nurmi ja hymyilyttää alivoima maali ja sillä TPS 2 maalin karku matkalle. Kyllä on erikoinen peli ollut tämäkin.